No niin, terve vaan kaikille katsojille, minä olen Pottuksen. Palataan tällä kertaa vähän lisää Bioshock Infinitea. Ja tällä kertaa varmaan yritellään käydä tämän pelisten läpi. Ja mä pyydän, etteikö tää anteeksi tässä heti videon alussa, jos mä oon ehkä vähän hiljaisempi. Tai jollain tavalla siis, no, vähemmän energisempi, mitä se nyt ikinä sanotaankaan. Hiljaisempi ja silleen, tai noin, nyt aika myöhä kello, ei kehtä hirveästi huuella yömästä sille mitenkä nyt sanotaankaan, en kehtä riehua yömästä täällä silleen yhtä sen enempää kuin normaalistikaan, että tanoin. No niin, mitenkä se nyt sanotaankaan, että tanoin. Ja muutenkin vähän tämmönen väsyneempi olo tässä on sille yömässä nyt, niin. Elikkä varmaan tulee olemaan vähän tämmönen hiljaisempi video, ehkä. Ehkä, on sanon painonta sana ehkä. Mitä? Find a way on board. Stay here. I'll handle this. We're doing this together, or I'm doing it alone. Either way, I need to know that things been done. Okay, so. Mitä? You struggle against prophecy. Like a stone loosed from a slate. How thrilling to launch. How breathtaking the apex. And how terrifying the descent. As gravity drags you down into the inevitable. Okei, okay, eikä Board Comstock's flagship, ilmeisesti meidän pitää... no ilmeisesti pitääkö tappaa perkele, jos sanottiin 3 kertaa ainakin, että meidän pitää mennä tonne Comstockin laivaan. Yrittää päästä niin jollain tavalla, musta tuntuu, että meidän pitää tapella miljoonia eri tyyppejä vastaan, varsinkin kun katsoo täällä, että tuolla on... Look, take cover! Moskiito yömmäs. They must be Duds. Those aren't Duds. They're... Ei nyt vittu. Elizabeth! Niinpä tietenkin, katsoppa perkeleistä tulee tommosia tänne. No, mä ammun sut aika nopeesti paskaks. Noin, tuli siinä. Ei nyt kovin hankala vihollinen ollut tuolta sen, kun käyttää tolleen jännästä tohon, mutta mun pitää nyt vähän totutella taas tähän peliin, mun pitää totutella näihin kaiken maailman healttisysteemit, paljonko mä oikein pystyn ottamaan mano, osumaan ja silleen, että mä en oo tosiaankaan ihan lähiaikana kuvannut mitään, esim. Tätä peliä, niin tämä saattaa olla vähän jäätävä aluksi tämä pelaaminen. En kyllä usko, että se on niin vaikea, että napit tähän tämmöstä perusnapit minusta FPS-peleille. Sen tapaa se ongelma, että tänne on tullut ihan vitusti liikaa lössiä. Täällä on kaiken maailman kusipäämulkkuja kaikkialla. Esim. No tuolla on moskit, otetaan se. Ai vittu, me kuolee. Juokse, ei haluta kuolla nyt, ei yhtään ei haluta nyt kuolla. Mun niin tosiaan siis katsotaan nyt silleen, että yritetään selvitä mahdollisimman hyvin tämä peli ja tästä mä kohtan, tässä mä en halua kuolla hirveästi enää. Ja sitten sekin asia vielä tässä on, että mä nyt haluaisin käydä tämän pelin varmaan aika pitkälti tällä istumalla läpi, jos tämä kestää vielä mitenkään on tämä peli. En tiedä mitenkään tämä kestää, mutta tänään yritän ainakin käydä aika paljon tää peliä nyt läpi ainakin eteenpäin, joku tunti varmaan taas. Semmonen ihan perus setti siis minulta yleensä, että mä yleensä sen tunnin pelaan peliä, jos mä aloitan jotain kuvaamaan. Mut sittenkin aina vähän riippuu, että mitenkä on minä jaksan pelata sitä peliä, ja paljonko mua innostaa kuvailla yömmäs. Ehkä mä tietenkään voi sanoa tarkalleen sitä aikaa, kauanko mä kuvaan tässä. Ei oikein voi sanoa sitä tarkkaa aikaa ja... Mä eskö sen... Miten sä voit kääntää? Mitä vittua? No... Kuole! No niin, kuolihan se. Ei nyt kovin hankalia loppujen lopuksi, mulla vaan loppu saaltit tuossa hommassa. Ja ilmeisesti minikan on paljon tehokkaampi kuin haulikko. Tästä mä vaan ammun ihan vituilleen. Tässä nykyään tämä vitunmoinen spreadi tässä minun aseessa, kun mä päivitin se jutun tähän, että tähän tulee lisää spreadia. Nämä panokset luultavasti spraaraatuu, eli jakautuu, siis mitä se nyt sanotaan, että levittäytyy vitun pitkälle ja... Miksi se jos me oikein ammutaan? Siis kyllä mä näen, että tuolla oli joku, joka ampuu minua, mutta... Miksi se muulta me oikein ammutaan? Siinä on meidän moskiitto. Ainakin. Siinä on Vigorea, kiitos vihdoinkin. Eiku saltseja siis, ei Vigor, saltseja. Tarvitaan kyllä lisää saltseja, missä mä oikein saatan saltseja lisää? Josta olisi ihan catch, nimittäin sitä eikin saa, mitä täältä löytyy? Raketin heiti ainakin löytyy, lockpikki. Saattaa raketin heittämään tuon tilalle. Mulla kyllä loppuu haulikaskin panokset ihan just, että tässä nyt ei
tulee varmasti mitenkään hyvin käymään missään vaiheessa peliä. Tai sitten tää ainakaan koskaan loppupanoista joko vitu ikistä aseesta mitä vaan löytyy. Tuolla on lössiä. Kyllä taas osui siihen keskimmäiseen. Näköjään osuin, että sieltä oli ainakin varmaan 3, eli triple kill! Ai tuo vai? Vai siis mikä? Juu, kyllä tarvin saltsa, ei mitään, kiitoksia. Siis tämä on kyllä helvetin hyvin tehty tämä Elisabetti, kun se heittää sulle kaikkea tavaraa. Se olisi ihan jumalattoman rasittavaa, jos tuommoista ei olisi. Siis, oh. Tämä peli olisi niin paljon vaikeampi minun mielestä ainakin. Ei vittu, ei, se oli muuta se perkele. En mä ois halunnut lähteä. Sillä oli se ovi, mikä mä oisin voinut aukaista, son of a bitch. No ei sitten, sitä ei mennä aukaisemaan sitten. Mutta joo, siinä olisi kyllä tosiaan ollut ovi, mitä ois voinut aukaista. Tai minkä ois voinut aukaista, mutta ei sitten, en ois halunnutkaan näköjään. Tai no mitäs. It's possible to redeem the kind of things that we've done. Redeem? I don't see much use in that. Booker, are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. No, sehän kuulostaa varmasti hyvältä snaaksi, sille. Joo, pelkät se jumala, en. Mutta sua kyllä, vittu, sille. Mitä? Ei, jumalauta tyttö. Mitä toki on menossa? Over there. It's Comstock's men. They're coming out to meet us. No, oi joo. Ei paljon niinku... Voi vittu. Oi voi. Pitäisikö mun hypätä tonne? Pick up health-kit. Nekä oli health-kit. Attach! Hui vittu! Terve! Lata! Tässä nyt ei oo hirveesti suojaa täällä aluksessa. No, latahan ne. Terve! No mä tulin vähän lyömään sua turpaa, ettei se nyt mitään sen ihmeempää. Voi sillä toki ottaa panoksia tai muuta vastaavas löytyy. Löytyy sieltä nyt jotain kivaa. Omaa alukseen noin. Jos. Moskitto, voi paskan vitut nyt oikeesti. Tiedätkö oikeesti voi tippua vaan alas, jos mä teet sähköstä? Vittu, mitä te pysytte ilmassa? Ja kun niin on, no, mitenköhän ne pysyy ilmassa, vittu. On the left. Catch ammo, kiitos! Raketti, mistä vittu sä raketin heittymän pöllit? Sitä, vittu niitä kaks? Ei niitä nyt kahta voi olla. No, tuo auttaa sentään vähän se edes. Boom! Minua ammuta raketin heittymään, mutta minä ammun takaisin, saatana. Vittu, mä en tapaa sun. Oi, perkele! Sä eikä et kuolekaan kerrasta, näet näköjään. Vittu, have fun! Mitä kuole? Jumalauta! Vittu, mä oon käyttänyt sun sähköä, tuulta ja raketin heittymään vaikka mitä. Nyt oikeesti jumalauta voisit lopettaa tuo homma. Saisit kuolla. Hetki, mitä vittu sinänsä meidän aluksi? Mitä vittu, minne Elisabetin tuon mennytkin ihme alukseen? Taas, mitä vittua, paljonko niitä oikein tulee? Nyt sitten Vox, ei kun jaa, Vox hyökkää meihin. Oi, tämä ei oo yhtään hyvä. That is not good. Oi vittu, hyppikö ne kaikki nyt tänne vai mitä helvettiä? Mä sain achievementi, Master of Pyrotechnics tai joku semmonen. Kyllä! Perkele, kuole! Mun jumalauta! Ei perkele, kun sipää mulkut! Osu! Osuko suoraan? Osu, yes! Mulla on kyllä aina yksi laki tässä ja mulla ei ole halkaskaan kehottavasti panoksia. Ei todellakaan kehottavasti panoksia millään. Mitä? Ei, tuossa tuommoinen isompi mies. Vittu, kuole! Ei vittu, vaan tämmönen iso mies, joka ei kuole vittu, ei sitten millään. Vaitsi jos ne vähän ampuu päähän raketteja, kun haulikolla on metrin päästä, mutta hei, sitä nyt lasketa. Antakaa nyt vähän panoksia tai healthia, eikä täällä oikeesti yhtään panosta tai healthia missään. No panoksia oli vähän, mutta healthia ei niinkään. On sen kivastakin saadaan. Mulla on sentään vielä panoksia vähän. Tulee näkyy vihollisia. 3 moskittoa ja tuommoinen. Ei mitä vittua! Ei näitä ole mahdollista tappaa!
Watch out on the right. Nyt minä kyllä vittuna äänestän nyt hyökkään tätä jonkun syypää. Tää saa lähe, et sä mulla mitään antanukko. Mitä? Jaha, en minä tuommoses huomannu. Ne vaan tuli suoraan siihen. Mä en mistään oikein revii vaan mut tällä kertaa. You fucking kidding me? Mitä? Mä en voi tehdä yksinkertaisesti hevosen vittua, kun minä kuolen niin nopeesti. Mihin minä kuolin? Ei kun sinä oli varmaan joku jätkä, no niin se näkyy joku jätkä sinne mun eessä. Mitä helvettiä nyt oikeesti? Vittu sinä mulkku oikeesti sinne. Häffaan. Onko täällä lisää joku tykki jossain, mikä minua ampuu? Tuolla ylhäällä varmasti on vihollisia, nyt ei oo mitään uutta siellä joku vihollinen. Terve. Oi voi. Land below and fight our way up to him. Or we can just fly this thing to Paris. Just drop me off if you want to. This isn't your problem, Booker. I won't abandon you. Okay. What are you? And there's skylines all over the surface of the flagship. They're covered with those motorized Patriot pods. Well, that must be where they're deployed from. I wouldn't go near those lines while those pods are in place. Do it. Comstock is at the top of the ship. Let's head up. Okay. Elikkä meidän pitää tapella vaan omaa tie Comstockin luo. There's something about him that you just can't put your finger on. Soon you'll understand. Et nähny minua. Hiljaa. Et nähny. Typpi on siellä. Mikä sillä on? Tykki. Onko se oikeesti tykki? Se vähän kuulostais tykille kyllä minulle ainakin. Mikä siihen tulee? Perfect timing. Rocket-automaton, no tuo varmaan voittaa tuo. Miksi me on nyt ammutaan? No tässä ammutaan jostain, mistä mä en edes tiiä. Hei! Herramani, sun pitäis yrittää ampua sinne. Niinku näin. Kato, noin sitä ammutaan sinne. No sinne menee raketti. No niin hyvä poika, se kyllä melkein hajoist. Tehdään moskitta taas tuonne. Vaihdetaan raketin heti snipuun. Kokeillaan sniputtaa mahdollisimman paljon jätkiä. Eikö se on muuten lasi välissä? No se ei varmaan kovin hyvin tuonne asu. Onko täällä kenties tykki on? Tai siis no oli, sanotaanko näin? Ai voi. Me tarvitaan lisää panoksia, mulla loppuu haalikot... No ei kyllä loppukaan, näkyy mitä mä oikein taas puhun täällä. Puhun ihan omin, mulla loppuu haalikotkin panokset, vittu on vielä 13 panoksia. Juu, ei oo ihan heti loppumassa panokset. Dai, onko tässä joku vihollinen lähellä? Ei siellä ainakaan oo mitään. Siinä on Elisabetti. Vigoria löytyy täältä, panoksia löytyy. Aseita löytyy. Nää on tää parempia, eikö nää on karbineja? Mä en oo käyttänyt muuten karbineja varmaan. Vois käyttää karbineja. Tämä näyttää kivalle aseelle, vois käyttää karbineja. Mitä sieltä löytyy? Pistoli, ruokaa, vitusti ruokaa. RPG ammu, Vigoria, jotain ruokaa varmaan vähän lisää vielä. Mitäs sinä myyt? Semmoiseksi myyt mulle lisää panoksia. Mä kyllä nyt hirveästi vielä tarvit panoksia. Teko tykkää tietenkin minua ampu, voi vittu. No niin, moskito, autahan minua vähän. Vai mene sitten siinä vaan lennellä. Tässä oikein ampu. Onko sillä joku? Onko mun takana joku jätkä täällä? On täällä joku jossain varmasti ampuu tänne. Hei, täällä ei kun tuolla. Mitä sä tuonne sitten mukaan jonkun näet? Juu, moskitot näköjään häksää ihan kivasti. Eikö siellä on joku? No vittu, en tietenkään voinut osua sitä viimeistä kertaa. Nyt äkkiä sen perään, että se kerkeä saa mitään apinoit tänne avuksi. Noin. Sitten mä oon kestävän, mä jätkyt täällä. Noin. Big Game Hunter. Mikähän vittu tuo achievementista oikein? Terve. Tuli ampumaan sua vähän päähän. Boom. No scope, vai miten se oikein meni? Lol, vittu vetään 360 no scope. Uli, vittu, boom! Ja...
Boom vaan kaikille, saatana. Salts, kiitos. No, oi vittu, siellä on muuten yksi tykki. Oi vittu. Vielä mua ammutaan jostain. Mä huomasin, että meidän takanapää ainakin on yksi jätkä vielä, mutta sen voi tappaa tässä näin. Se siellä sinä oikein oot siellä. Mitä? Aha, uppista keikkaa. Et sitten voinut sitä viimeistä laakia osua. Miten niin mukaan ei osunut? Varmasti osuin. Tänne sieltä. Minä näen sinun päässin. Vittu, mennään hakemaan se sitten. Tähän näin osutako? Kuunnellaan. Joo, ei sitä nyt osua. Perkele. Ei lähde lekkä, minä lähden ihan vitusti hutiin. Terve. Kiitos haulikon panoksista. Mä en tosiaan vaan käyn tappamista noin kaikki tälle samaan, että se on tappanut. Mä ehtiin mä nyt jälkeen päästä tulee. Millä tavalla riehumaan, vaikka myötä aina vielä takaisin tullaan. Jossain välissä tai jotenkin kummasti en tiedä miten, kun myöhän varmaan tuhota tämä paikka. Mut kuitenkin, niin täällä kuitenkin on sitten vielä jotain uusia vihollisia yömmäs. Sillä yks niin väliä on. This should clear up. I have seen the seeds of fire that will prepare the Sodom below for the coming of the Lord. But it will not be I who carries that banner of the Lord. That job falls to you, Elizabeth. That job falls to you. Voipi olla, että ei. Epäilen aika vahvasti. No niin. Ei. Ei, ei. Tämä on tämmönen. Tästä voisi meillä kyllä vetoa, että tänne tulee semmonen mies nimeltä Handyman. Voisin melkein lyö vetoa, että tänne tulee Handyman jossain välissä. Ei vittu. Olisit kolmesta, kun pisti turpas kiinni. Vittu, mulla menee herran tuohon kolmosta, kun se huutaa ja huutaa, vaikka se munhan se pitäisi olla hiljaa. Sen aikaa, kun se puhuu, mutta ei. Vitun kolmosta, kun sä niin kusipää mulkka, ettei mitään järkeä. Niin kusipää jätkä. Mitäs oikeesti? Mitäs täällä löytyy? Okei, onko tälle mitään, mitä mä oikeesti tarvisin jopa? Shock Chain Aid. That's able to chain lightning strikes from one enemy to other. Okei, no tuo on ehkä ainut mitä mä saatan tarvitakin jopa jossain välissä. Eli otetaan se. No en mä varmaan muuta tarvikkaa sitten tai noin. Täältä jos nyt ostaa jotain panoksia, health kittiä, jotain. Näh, en kyllä jaksa sitäkään mä tarvii. Eikä se on vaan, että eteenpäin räivimään turpaan niin paljon kuin laki sallii. Yritellään ainakin, mutta en tiedä onnistuiko se sitten mitenkään hyvin. Looking for more mitä? Aha, näköjään ammo! Samantien rifle panoksta. Headshot. Tässä olisi aika hankala osua päähän, loppujen lopuksi. No mikä helpoin peli ottaa täällä. In combat can't lock pick. Miten mukaan kombatissa hiljaa, me missään kombatissa olla. Ai vittu kun tussahti. Mä kyllä ei tässä ottanut tomaa kiitos, ei siinä mitään. Minähän mä oikeesti puhuttelen. Puhuttelen, kun mä suoraan joku kaupungin päälle nämä. Flakkanon Booker, missä? Okei, musta tuntuu, että... Ei vittu, mä en tiedä, mitä tässä nyt tapahtuu. Joo, voisin melkein lyö vettoa. Että me ollaan jonkun... Joo, mä voisin melkein lyö oikeesti vettä siitä, että me ollaan jonkun tyyliin... ison kaupungin päällä. Tässä nämä puottaa ne bodit suoraan sinne kaupunkiin, ne räivii siellä ympäri kyliä ja sitten nuo... Nuo mitä nuo on... Nämä Vox Populait hyökkäästä sinne... Perkeleen normimaailmaa ja tappaa kaikkea tai muuta vastaan. Mulla tuli tämmönen hirmu... Teoria tää homma. En tiedä mistä se oikein tuli, mutta vähän veikkaa sinne, kun on tippuu niin hitaasti. Vähän siitä nyt ennakoitu homma minusta ainakin. Vittu, yksi jätkä niinku hajotti ton tyki. Kuole! Vittu, minun ammu millään haulikolla. Haulikko on minun ase. Kusipää mulkku. Ei saa minun ammu millään haulikolla. Oi vittu. Perse reijät, minä kuoli.
No, en sentään vielä. Jeff. Ai. That's a surprise. Pitäisikö ne tulee nyt nopeasti mun perässä? Siellä on se flag cannon kusipää mulkko. Niitä on vähän enemmänkin ilmeisesti kuin vain yksi. Kuka mulla nyt oikein puhuu Steamissa? Ehkähän ei mikään paras mahdollinen aika puhua mulle Steamissa. Minä apina en taas muistunut laittaa Steamia offline-moodiin. Sä tekee sellainen kuuluu poop ääniä. Se on joku tykkikin, mikä minua nyt ampuu. Et nyt vittu tosi siis jo. Oi vittu, ota healtti. Noin, juokse. Oi vittu, eikä, mitä? Se osuuko se suoraan minulta tosta helvetistä? Onko sillä oikeesti joku tykki? On. Ja hyvin ampuva tykki onkin, ei voi muut sanoa. Ei kun ei se oo tykki, kun se on tommonen... Oi vittu. Oikeesti tän peli, miten te ette kuolle, kun mä oon vittu päähän suoraan. Moneen otteeseen. Niin moneen otteeseen, ei me voi oo kuolle tähän hommaan, niin. Tää on hauskaa tää tämmönen. Ei me kuolle, kun mulla ammutaan suoraan sua päähän ja silleen. Niin. Vitun hauskaa, Hermanit. Mistä minua nyt ammutaan? Mistä tuo tänne pääs? Ei. Ei se voi tänne tulla. Vitun kun syypää mulkkuu. Täällä on kai automaton. Mä jään tänne tappelemaan, sain jäähä. The false prophet syö pääs. Lähden minnekään. Miten sä taas käännyt itestä? Mitä helvettiä? Ilmeisesti ei mitään väliä näyttävä sähkötyllä, kun tuo kääntyy kuitenkin itestä samaan tien. Mulla puhuu saltit. Nyt on laajempaat kuseessa. Terve vaan sullekin. Mistä mä oikein löyvän healttia? Pysy seuraa mun nopeesti. Mitä helvettiä? Lopetahan. Se on vigorea. Täällä ei oo mitään. Ei vittu se tulee sen. Onko niitä enemmänkin kuin vain yksi? Vittu jos niitä on enemmän kuin yksi. Niitä on enemmän kuin yksi. Are you fucking kidding me? Vittu. Ei. Terve. Noin se oli siinä. Se oli siinä sitten niin osumaan tulee enemmän kuin laki sallii taas vaihteen vuoksi. Ja nyt ne on saanut healttinsa takaisin molemmat niistä. Mä voisin vaan lähteä periaatteessa poistella, mutta kun mä haluan nuo lukot aukasta tällä nytten. Ennen kuin mä lähden minnekään. We are the shite. Niinkö se sanoo? Nyt karku ammutti muutama laaki tänne päin. Ennen kuin toinen minikon mies tulee sieltä. Ja molemmat on vielä Lincolnia, niin... Jee. Semisen pää. Miten sinä taas käännyt, vittu? Selitä! Perkelee! Kieltämättä voi mennä aika hyvin hermot näihin hemmoihin. Mitä sinä oikein tähtäilet siellä? Ammo teikit, no... Mikä tämä on? Karpinen ammo, tämä on? Kyllä. No toinen sentään bugaus, se on hyvä juttu. No ei bugaa enää. Mä en oikeastaan ymmärrä, millä tos näkee, mutta näin kun sillä ei oo... Kun sillä ei oo enää... Tuota... Päätä. Mä luulisin, että sillä kaikki NS-sensorit yömmässä on tuolla sen päässä, mutta ei näköjään. Se on siitäkin jotain healttia. Mä en ymmärrä, miten sillä oli sniper rifle ammoa, mutta... Sitten oli yksi. Vieläkö tätä on? Okei, nyt taas kaikki kuolla. Okei, eli nyt mä voin aikaista nää lockpikit täällä ja katsoa, mitä täältä löytyy. 3 lockpikkiä. Mitä sieltä oikein löytyy? Secure area. Elikkä sillä on varmaan jotain kivaa. All yours. Door must remain closed all times. Tätä muuta vastaavaa. Nyt mä syön pääni, jos mä tässä saatu tämän kaveri meidän omaksilla, mut... Epäilen vahvasti. Voisi mitään auttanut ihan kivasti joku tommonen oma minikan mies tuossa, mutta... Eihän semmoset niitä voi antaa... Pottukselle kesken kaiken. Tässä on geari ainakin, mikä sinä auttaa? Joo, yhdellä mä tiiän ton. New hat, electric touch. 50% chance that the melee target is stunned. Victim is... Whirl... Mitä vittu?
En osaa sanota sanaa. Forward 3 seconds. Okei, okay, eli kyllä me voi ottaa se kiarja, mutta me varmaan tää päälle ota ainakaan epäilisi aika vahvasti. Okei, okay, no tällä mitään ihmeellistä. Täällä oli, muistaakseni oli se toinenkin ovi jossain päin maailmaa vielä. Oliko se niinku täällä yläpuolella? Oliko tuossa ovi, mitä mä tarkoitin silloin aikaisemmin? Saatto ihan hyvin olla kiva. Oliko täällä toinen ovi? No joo, täällä on toinen ovi. Okei, okay, elikkä tänne me halutaan mennä. Oliko tuolla vaan yksi lockpikki? Mitähän tuossa lukee? Engineering tai muuta vastaavaa. No, täällä ainakin löytyy näitä. Minigun. Vitusti rahaa ilmeisesti tuo mukaan. No ei tää nyt kovin paljon ollut rahaa, mutta... jonkun verran kuitenkin. En tiedä mitäs muuta. Semmoinen perusmalli ilmeisesti ruumiista. Tai kehosta. Ah, tämä naakka on ollut täällä. Our contraption shows us the girl is the flame that shall ignite the world. My brother says we must undo what we have done. Time is more an ocean than a river. Why try to bring in a tide that will only again go out? Okei, mitä vittu tuon oikein tarkoitti? Mä en oikein loppujen lopuksi älvintänyt, mitä tuon tarkoitti. Kai, se on ihan suht järkevää sanoa, en minä vittu tiedä. Eikä tänne meidän on taas tarkoitus mennä, vielä vähän ylemmäs. I may be the one who strikes you down to it, but you've always had a knack for self-destruction. No en minä nyt kuole sinulle. Okei, elikkä eteenpäin. Musta alkaa tuntumaan, että me ollaan pikkuhiljaa aika loppua tää peliä. Siitä päätellen, että me ollaan täällä... Let me take care of this on my own. No, I'm going with you. Comstockin luona. Ollaan sen laivassa. Ja silleen, että täällä tulee varmaan olemaan ihan vitusti vihollisia tästä päätellen Handymani. Comstock is one deck up in the Prophet's Cabin. The Prophet's Cabin. No katoppa vittu, mikä nimi silläkin paikalla. Onko täällä nyt mitään järkevää muuta kuin tämmöstä? Okei, tämä olisi niinku semmonen toinen sisääntuloreikä varmaan. Mä en vielä näe ketään, mutta... mikäs tuo on? Salts full. Eikä tässä saa viimeistään näitä kaksi... juttua. Noobituupin mä kyllä kielen, että voisin ehkä ottaakin. No, noobituupi on OP. Elikkä nyt tulee melko 100% varmasti kuin Handyman yömäs tänne. Attack, nonni. Missä on kaikki? Nonni, siellähän se Handyman on. Terve. Terve, Hermanni Koriandrevit. Aha, mitä kuoliko se tuo? Näkö vaan kävi ja pomppas sen vierään. Vähän pois, niin ei kuole sen sähköön kivasti. Terve, Handyman. Terve tosiaan, Handyman lähellä. Handyman. Strange Bedfellows. Mikä achievementti toi oikeaan? Joku tumme achievementti kuitenkin tuli. Ja... voisin melkein löytää, että me kuollaan ainakin muutaman kerran tähän jätkää. Kautta jätkiin. Lähinnä vaan sen takia, koska... näitä on niin vitusti kuitenkin täällä loppujen lopuksi, että Handyman on pelin pahin vihollinen. Ihan niinkun... mitään... sanomatta. On ja tulee aina olemaan. Minun mielestä, en mä sitä ties joku... tai no oikeastaan en nyt tiedä, siis tämmönen vihollinen, mikä näkyy moneen kertaan. Et sitä naakkaa minusta nyt ei voi laskea. Sitä minusta ei voi laskea semmoiseksi kunnon viholliseksi tai semmoiseksi yleiseksi viholliseksi, koska sehän on... tai noin semmonen NS-bossi. Handyman taas on semmonen mies, joka on... tulee milloin tulee. NS koko ajan. Tai NS siis koko ajan. Nyt kuole Handyman. Oliko tää on yllättävän helppo Handyman ollut? Melkein kerkisin kuolla tuo homma, mutta en sentään. Eli tuo oli oikeesti yllättävän helppo Handyman. Koska noobituubi antavat mulle. Ei se nyt muuten varmaan sun näin helppo. Ja tosiaankin nää vihalliset nyt alkaa olemaan aika vitun kestävänä ja kuole millään. Mutta joo, eli ei tää nyt kovin vaikea kohta ollut. Mikäs tässä oli? Oliko F5 save? Ei tässä oo save-nappia, mä unohin. Tai se on tässä varmaan... jossa. Onko tällä nyt vihollisen tykki vai onko se minun tykki, mikä sillä... oo, se ei oo minun tykki tosiaan, joo. On mun selässäkin yksi.
Ei oo, katohan. No, sentään jotain hyvää tässäkin hommassa, ettei selässä ollut mitään hienompaa tykkää. Mutta noin. Ladataan kaikki aseet mielellään. Jos me nyt joutaa sitä Comstockia vastaan tappeleen. Musta tuntuu, että joko Comstockilla on ihan vitusti vihollisia. Niin, joko sillä on vitusti vihollisia. Tää sitten Comstock joku helvetin tämmönen super raiskan kaikki vihollinen. Mennätkö oikeesti ammumaan sieltä asti? Et sen oikeesti meinaa. Musiikista päätellen meinaa. Tässä jotain muuta, en tiedä. No, mutta tässä välissä vois katsoa, jos mä vihdoinkin löytsin jotain Inkrisen ja haulikko. Mä en muista, onko mä oikeesti ottanut siihen jotain. Mä katson nyt joka kerta, kun on mahdollista, mä katson löydänkö mitään Inkrisen siihen. Jos en löyä yhä edelleen mitään, niin... Ei voi kyllä sanoa mitään muuta, että mä oon jo ostanut sen kautta. Semmosta ei oo olemassakaan. Elikkä sitä ei oo olemassakaan. Tämä varmaan alkaa olemaan aika lähellä pelin loppua. Jos en ihan täysin väärässä oo. En nyt tietenkään nähnyt eteenpäin tää, mutta uskoisin, että mä alkaa lähellä loppua ja tämä... ...juttu. Toki en voi tietää, koska en oo pelannut. En voi tiedä, mutta tämä oikeesti... Kenen mielestä ei ala vaikuttamaan sillä, että olisi loppua? Ja miksi en oo hyökkäähän näin peitä? Miten nyt on paljon? Miten nyt olisi noin paljon? Siis nyt on ihan jäätävästi! No ei siinä mitään sitten. Ei tässä mitään joo. Mikähän täältä tulee? Tuleeko täältä joku lintumies? No Elisabeth. Ja sitten ovi menee kiinni sille. Puup. Tee sentä. Mikä sinä oot? Siphon Machine. This is my tower. What's this? Siphon. I saw this there. I could hear you singing from above. And the machine came to life in response. And then in my mother's grave, there was a smaller one. They were draining me. Maybe that's why I can't. Can't what? When I was little, I used to be able not just to open tears, but I could create new ones. To anywhere I wanted to go. But in the tower. Elikkä ne toisena on imennyt koko ajan ton Elisabetin voimia. Sori nyt kun mulla menee vähän aikaa, kun mä jo jäätettäs samalla. I'm ending this. Booker, no. No. This is between me. No niin, eli nyt tapahtuu jotain hirveitä. I need to do this. No, mä tulen mukaan. Well, come on, I don't bite. My oh my, how you have grown. Tell me. Jotain pahaa tässä tulee käymään. Tässä alttarissa jotain hirveitä. Hey, let go of her. Ei vittu. Elizabeth, everything I've done to keep you safe. Safe from what? Seed of the prophet shall sit the throne and drown in flame the mountains of man. But the archangel revealed something else. Beware, prophet. Beware the false shepherd Booker DeWitt, for he shall be as a wall between her and destiny. Why? DeWitt, I'm a fool. I've sent mighty armies to stop you. I've rained fire on you from above. I did all of that to keep you from her, when all I needed was to tell her the truth. Ask him, child. Ask him what happened to your finger. Ask DeWitt. Let go of me. Ask him. She's your daughter, you son of a bitch, and you abandoned her. Was it worth it, huh? Did you get what you wanted? Booker. Tell me. Booker. Tell me. Nothing is finished. Booker. You lock her up for her whole life. Booker. You cut off her finger and you put it on me. Booker, stop it. You killed him. What did he mean? Huh? You tell me, what did he mean about my finger? Oi voi. I don't know. I just assumed you were born with it. I don't know. Your nose. It's bleeding. What? Elizabeth, I swear to you, I have no idea what he was talking about. You too. You just can't remember it. No. I'll prove it to you. We'll destroy the siphon. The answer's behind one of your doors. You just have to open it. Destroy the siphon? It's the entire tower, Booker. How are we gonna do that? I don't know. But I'll think of something on the way. Okei, okay, elikkä...
Pyllyraiskaus, karvasta miestä perse, eikö mitä? Eteenpäin. Eli siis tää noin. Sinne kuoli, hei kummustokki. Mutta niin siis sinne kuoli kummustokki. Jätkä tappoi sen aika kivasti. Hakkas päätä vähän sinne ja tänne ja silleen ja tälleen, mutta tota noin. Ilmeisesti tässä on toi jotain tapahtunut, mitä, mistä me ei tiedetä. Huomaan sen. Ja tuo käy päälle ihan 100% varmasti jossain välissä. Bird, mitä vittu sä oikein teet? What are you doing? We have to sing to him! Sing to who? Elizabeth, stop it! C-A-G-E! It's not a word, Booker! It's a song! Okei. Rocket Booker, eli räkäroketti tulee sieltä alaspäin siis. Cover on siinä, Saltse on täällä, eli tää on joku hyrveä... Mitä sen luki? Mitä? Joo, mutta joo, siis tässä näyttää olevan tämmönen hirveä epic final battle of doom. Kaikki kuolee ja kaikki ampuu pyllyä ja ettei nyt sitä ammusta, hei mitä vittua. Mut niin joku tämmönen tästä tulee, että tapellaan. Tai on jo, vaikka sitä meneillään. Mitä vittu, suotona. Siis on menossa tämmönen, että tapellaan jotain ja... Mitä? Hei, voiko se hyökätä se songbirdin teihin? Olisiko mitään? Uli! Mit sitten hutii siitä? Se piti tappaa se. Ai. Näitä on täällä aivan vitusti. Ei voi muuta sanoa, näitä on aivan vitusti. Liikaa. Mitä tää olisi tarkoitus päästä silleen ilman, että kuolee ainakin kerran? Tai kahdesti minun tuurilla. Tai no, oikeastaan ei se tuurilla vaan minun osaamisella. Tullaan kuolemaan varmasti enemmänkin kuin vaan kahdesti. En minä vittu tuomasta halunnut, no tehdään sitten, ammu, auta minua vittu. Et ammu sitä saatana nilkki. Minulla haet ryppyillä. Eikä senkään nyt ruppe tapattamaan itseäsi. No mitä vittua? No se räjähti vähän aikaisemmin. Mitä, mistä minun vittu ammutaan? Lentelee vaan aluksi joka puolella, minä tiedän mitä vittua. Raketteja lentää sieltä ja täältä, kivesmiehen hyppii sinne ja tänne ja... Vitun nilkki, ammuin hyppiä, hyppäsin hutiin, vittu osaan puhuakin taas melkein. Sinut minä haluan kavereksi, sinua minä haluan kavereksi. No voisitko tuon ampua jo ottaa, et sä nyt sitä... Tapaatko sinä itses? Joo, näköjään tapaat. Elkää ampuko sitä. Elkää ampuko sitä. Ei, ette ammu sitä vitun. Perkele, mikä vittu tuohon onkaan joku power core. Miksi oikeesti joku laittaa jonkun aluksen pekottimen tänne ylös? Miksi? Miksi laittaa se tänne ylös pihalle? Se yleensä on vähän turvallisemmassa paikassa tuolla tää noin niinku
sisällä, olisiko mitään. Kuulostaako yhtään tutulta? Se tuu mulkku, se tulee tänne. Noin, tässä tulla minun kaveri vähän aikaa. Harrastaan kivaa ryhmäseksiä ja silleen. Nämä kyllä tommosen kaverin kanssa. Terve! Niitä on näkö ihan muutama. Onko täällä nyt joku vihollinen vielä jossa vai mitä vittua? Terve! Zeppelin! On joo. Destroy all Voxep. Millä vitulla mä tuommosen tapaan? Ei vittu se kärkäs ampua tuommosen. Ei vittu se kärkäs ampua montakin semmoista. Niitä on kaks! Millä vitulla sen luulta, että mä tapaan kaks semmoista plus? Mikä vittu on tuo? No fucking shit! Mitä minä voin tehdä? Täällä ampuu joku vitu raiskari minikan. Ei vittu oikeesti, nyt ollaan niin kuoltu. Ei vaan mahan mitään. Joo, tämä oli siinä sitten. Ei vittu. Ei voi vaan sanoa mitä mulle nyt voivoa ja kättä housuu vittu. Se oli omaa, no ei oo enää. Outo famo, are you fucking kidding me? Pitäis vielä yrittää niinku tappaakin mitä mölle. Elkä nyt vittu kun tää koti ja tää mun koti. Näitä kyllä on mun koti. Raketti heittävät kouraa. Oi, mikä vittu minua ampuu? Oi vittu. Hei, mitä vittu? Mitä mä oikein nyt tapaan tuon? Eikö mä pysty vaan painamaan sitä F, että se ampuu tuon? No en näköjään. Tuo ei tehnyt mitään, hieno homma. Etkä sinäkään mennä kuolla, et sitten millään. Voisitko vaikka kuolla, hei, oisko mitään noisemmin se. Terve, käyn kerralla myös turpaista, vaan kaikki muut. Ja mitä finisherätä aika tähän, nyt mä pystyn. Oin, perkele, menee sinne, onko vittu, minä hävitän tämän tappelun niin varmasti. Oh, mulla on hirveä stressi iskeen päälle, kun joutuu tappumaan niin paljon eri vihollisia. Niin pitusti vihollisia vielä kaupan päällisiksi. Niillekin oikeesti. Takaisin ylös. No niin, mene tuon. No, hyppän vittu jonnekin, hyvä. Noin ja puuuuuf. Ai se tulee taas lisää. No, no fucking shit. Kaimiin, ketä tappamaan tuolta, kun minä nyt haluaisin mieluummin laittaa sen tappamaan niitä isompia pekottimia. Ei vittu. Ai. Miten näitä on näin vitusti? Ai hyppä. Mitä siellä on? Terve. Semmoinenkin tiedä täällä kuolemaan mulla ainakin aika isoa todennäköisyydellä. Ei. Kaikki mä voin tehdä nyllä. Anna ammo. Mitä raketin heittimän panoksen? Kiitoksia. No kieltämättä oli kyllä aika hyvä ajatus, mutta en minä voi tehdä näille mitään. No esimerkiksi yksi niistä. Onks epätoivo iske? Mitä? Mikä minua on oikein ampuu ja mistä? Siis, mitä? Peli! Ei, et sä nyt oikeesti voi kustamua silmää näin pahasti. Mitä helvettiä peli? Tämä niinku ei oo oikeesti yhtään reilua enää. Niin vitu mun epätoivo alkaa iskemään, että tässä pelissä ei mitään vitun järkeä. Näistä vihollista vaan tulee yksinkertaisesti ihan vitun liian pahoja tässä vaiheessa, ettei mitään järkeä. Songbirds veri, mutta ota tuo alas sille. Miksi oikeesti kaikki tulee tappamaan tätä vekotinta? Et se on vittua mun mielellä raketin heittyillä. Kuolla vielä toisen kerran tässä näin hienosti. Varmasti enemmänkin kuin vaan toisen kerran, kuolla vielä varmaan 15 kertaa, ainakin vähintään. Eihän tässä mitään, mutta kuollaan pois sitten.
Ei voi uskoa, mitä pahasti voi hermot mennä. Ei vittu! Joku mä sitä aloittamaan ihan alusta, jos mä en kuolen tähän. Elää vittu sano. Your last outsave will now be restored. Elää vittu sano. Oiks? Ei vittu. Että osaa mennä oikeesti hermo tässä. Ei jumalauta. Miten kaukaa minä voisin jatkamaan, että elää sanoa, että mitenkään vitun kaukaa. Elää sanoa, että miten kaukaa. Elää please sanoa, että kaukaa. Ei. Lataa nyt edes jumala tämä peli. No, en mä nyt varmaan loppujen lopuksi. No, en minä vittu tiedä, mitä mä nyt kaukana. Juu. Pongkirti menee. Noin. Elikkä meidän pitäisi sinä asti yrittää selvitä, että mä Vekotin pääsi sinne Monument Islandille. Vittu mulkku, et sen minulle pärjää. Hän yritäkään. Ne löysi on vaikka 50 kertaa, että sen kuolet. Gunships, no sehän kuulostaa ihanalle. Yrittää vielä kerran ainakin tää. Jos tämä nyt kusee ihan täysin, niin ei voi mitään muuta sanoa, että voi voi ja kättä vittu housu. Noin. Mä rupeen kättämään Skylinea. Sä oot valmis, niin mene tappamaan kaikki. Tapaa yks kättämään tää Skylinea, niin vitustit varmasti tapaan kaikki. Tämä on kaikkein helpoin tapa tappaa ihan sama mikä vihollinen tässä pelissä, niin vittu mä en rupeen käyttämään tästä. Mulla on sillä periaatteella, että mä en tuolta käytä niin paljon, koska se oikeesti tappaa kaikki niin vitu helposti. Mutta jos tämä nyt rupeaa näin vaikeaksi menemään, niin ihan mitun samaa kättä nyt periaatteessa on tappaa. Terve. Aa, täällä on taas tämmönen. Ja vitusti lisää. Mä vittu tuommoista muistanut. No mene sinne! Niin, hyvä. Sen voit ottaa kyllä alas joo, ennen kuin se tuhoo koko vitu kylään. Noin. Et sen... Ei! Säikähin jo, että ei vittu. Terve! Roo, vittu. Boom! Terve! Mä en sitä onnistunut tappamaan sinun takana olevan jätkä, mutta sinua sitten oikein onnistunut tappamaan. Ei tässä mitään, terve! Ui! Sattu kirpasta! Ja hituus liikaa tuommoinen homma. Joku vielä ampuu täältä. Joo, en jaksais vaivautu tuommoseen hommaan vittu. Jätkä kyllä huutaa, mutta mitään ei tapahtunutkaan. Se enempää kuin sitä huutamista vaan. Eikö siellä nyt tule näitä isompia gunshippejä? Siellähän semmonen. Ja ilmeisesti tonne ylös ei voi mennä. Ei ainakaan vaikuta siltä. Mä yritän tappaa tämän vähän aikaisemmin. Jos se on vaikka kerkeäs ampua mitään. Jaa, se on pakko kerätä ampua, okei. Okay. Sitten tullaan nuo. Mitä te luotte sieltä alta, vitu apina? Okei. Okay. Oi voi. Selkä, niin antko se tähän aseeseen panoksi? On, jos... No kyllä näköjään hirveesti teet tuollekään jätkälle, vitu. Lataan nyt. Noin. Chainlike. Mikä vittu minua ampuu? Jaa. Ne niinku ampui suoraan tossa selkään niinku olin samaan tien. No en minä kuole. Elä pelkkää siitä. Vittu ku tuo meidän kotipaikka. Mikä vittu onkaan kuolee. Ja vauks alkaa olemaan hieman hermoja raastavaa hommaa tää pelaaminen. Ehkä vähän liian vaikealla
tasolla minulle. No, joko se on valmis se vitun lintu? Nähtävästi ei. Miten sinä otat muin paljon osumaan? Voitko selittää? Näyttää olevan tosiaan valmis, joo. Täällä joku jossain vielä siinä. Terve. Ei tää enää ole ketään. Panoksia antakaa. Hirveen ressaavaa. No no fucking shit, kaksi tuommoista perkeleen palloa, kun siellä nyt muistaakseni tulee. No juuri näin. Plus tuliko sille vielä semmosia... Ei tänne, ei pitänyt mennä. Hyppää vittu jonnekin. Ai ai, nyt sinne vaan noin. Tuonne kyllä meillä näy seppelin, vaikka he ottaisin. Mä haluan minigani. Kyllä mä Infantor kusipäät kannattaa ampua aikaisemmin. Rockets, missä tuolla? Ja mulla nyt menee eteenpäin, minä kuolen, Anna. Tuu rakettimiehet oikeesti. Mä en minä vois hypätä tuonne, vittu kun minä voin tehdä mukaan olevinnään tuolla taas. Hyötynakka neuvoja, jota minä en pääse. No, se kuoli siihen. Destroy all box. No vittu, kun se menee puolesta, mutta se valmistuu. Mikä minua ampuu taas? Tuo seppelini. Voisko nyt valmistua, hei? Minne se lintu taas hävisi? Hei, Songbirdi. Se on vitun pirt, mulla on sulle hommia. No niin, hyvä. Voisko toi nyt hajota yksi tappaa myös? Vittu räjäähä! Out of ammo, no sitten se kuolee. Ei! Ei! Montako seppelintä oikein vielä tulee? Nonni, nyt kuollaan vielä kerran ainakin. Noin se meni, se kuolema. Oi voi. En kuole yhdellä. Mulla voi olla pupanoksetkin vasta kesken. Ei oo mitään aseta oikein millä tappaa noita. Ja suutti nyt oot immuuni jollekin, millä et ollut aikaisemmin immuuni. Okei. Okay. Mä taas ammutaan jostain siitä. Noin. Missä helpokin, mä tarvisin panoksia ihan for reals taas. Mä sen kaiken sit terve. Miten, mistä vitusti oikein tulette? Tuo nilkit oikein, mistä teitä oikein tulee? Mene! Se menee se gunshipi. Siis miten oikeesti päästä tänne kyytiin? En tässä näy täällä missään, perkele. Tässä on tää aika iso laiva, mutta... Kuitenkin. Join Elizabeth at the bow. Vittu, saanko mä vihdoinkin sen käytyä? Oh! Vihdoinkin saan sen... Oh, missä... Missä Elisabetti? Mä seuraan sun. Missä meet? Aha, siellä se on. Mikä vitun bao, jos voit sanoa mulle? Mä en tiedä mikä on bova. Join N-nää varmaan kannattaa tosiaan painaa. Joo, elikkä tänne näin. Elikkä bovo ilmeisesti tämä etuosa. No, Elisabetti, alahan tulla, niin päästään tämäkin peli läpi. Elikkä ilmeisesti me tapettiin suuri osa noista... No, ei kyllä lähellekään, vittu, tuossa ainakin viisi vielä niitä. Booker, come here. What is it? Look, you can use the songbird to bring the whole damn thing down. Destroy the siphon. And that's what you want. It's the only way we'll find the truth. Pop my finger, Comstock, everything.
Joka, että se on pakko. Miten sä osaat laulaa tommosen hänen BTV? Tai siis soittaa. Terve. Aha. No, se ainakin menee paskaks, jos ei muuta. Kuoleeko se Songbirdi samalla? Oho! Boom! Oi vittu. The Whistler! Elizabeth! The bird, Elizabeth! I lost control, he's coming! No, he isn't. Okei, no, tämä vähän vaikuttaa hienolta. Where is he? It's okay. It's all right. I'm here. Just let go. There you go. There you go. Elizabeth. I'm sorry. Hetkinen, me ollaan rapturessa! Me ollaan rapturessa, me ollaan rapturessa, me ollaan rapturessa. Tämä näyttikin tutulta. Ihan vitun tutulta mestolta. Elizabeth? Rapture. One of many. This way. Niille tiedä ollaanko me tehdä missä on varsopassa ikinä. Where are you going? Oh, come on. Yes, it's this way. What Comstock said about your finger. Is there an answer here? Do you... Down here. Joo, kun mä oonks tappamaan vielä jotain Rapturen tyyppejä. Lähden oikeastaan, että mä oon tappamaan Rapturen tyyppejä. Tai slicereita ja muuta shaiboja. Mä oon pysty rennosti hyppäämään yli, kun nääkin pitää. Niin pii, deiti päästi. Alahan mennä jo. Attention all... That his fear of travel is now denied. What is going on? Elizabeth, what do you mean this is a doorway? I'll have to show you. Okei, okay, no. Siis mä tiedän, että on Rapture, kyllä siis... Sen tien ihan 100% varmasti, joo. Tai siis, no joo, kyllä. Tämä on Rapture, ihan 100% varmasti Rapture. Vittu, kun me Rapturessa tehdään. Onko tää niinku ennen vai jälkeisen, kun tää on mennyt vituilleen? Kashmir Restaurant. City at the bottom of the ocean. Ridiculous. Näinpä. Hyvin sanottu. Hyvin sanottu Booker. Mutta musta oikeesti tuntuu, että tää peli on ihan just ohi. Ei voi sanoa mitään muuta, mutta oikeesti ihan vitun... Siis tää näyttää ihan mahtavalle. Rapture. Vaitsi ne on mennyt, näitä ajettiin lähteä... Minne vittu, minne meillä on menossa? Hei! Aa! Look at that. Thousands of doors. Opening all at once. My god, they're beautiful. But the stars. Okei, mutta hei, etkö sama on niinku se sama periaatteessa kuin se? Eli en sano, että niinku Rapture ja tämä, missä me nykyään ollaan, on vaan eri... Come on, it's this way. Eri niinku... Mikä dimension, eli niinku eri tämmössä... Mikä se niinku oikein olevina on? Eri ulottuvuudessa. Tämä on tosiaankin, sen lukee R-kin. It's no good. Damn it. I thought once we were here, I could fully control it. I thought... What is that? It's a key. Where did it come from? It's always been there. I just couldn't see it. Okei. Okay. Tää alkaa menemään mielenkiintoiseksi tää homma. On muuten ihan vittu, mitä helvetti. On muuten aivan jäätävän hienon näköistä. Oi jumalauta. No ei sinne mitään. Open door. Mitäs täällä löytyy? Löytyy täältä se. Mitä? See? To everywhere. All that's left is the choosing. Me mentiin ovesta, tultiin ovesta. Logic. What are all these lighthouses? Where are we? Who are... There are a million, million worlds. All different and all similar. Constants and variables. What? There's always a lighthouse. There's always a man. There's always a city. How do you know this? I can see them through the doors. You, me, Columbia, Songbird. Sometimes, something's different. Yet the same. Constants and variables.
cells. Yes. Elikkä mennäänpä tästä ovesta, mitä täältä löytyy. Look. It's us. Not exactly. We swim in different oceans, but land on the same shore. It always starts with a lighthouse. I don't understand. You don't need to. It'll happen all the same. Why? Because it does. Because it has. Because it will. There are so many choices. They all lead us to the same place. Where it started. No one tells me where to go. Booker. You've already been. Okei, okay, elikkä siis... Mitä vittu on oikeesti tämä peli, mitä helvettiä? Ja mä kuulin, että oli ihan aikaisemmin sekava peli. Nope, nyt tää vasta onkin sekava peli. Oikealle vai vasemmalle? Mennään vasemmalla. Vasemmalla on aina paljon hauskempaa, vai mitä se meni? Tänne vaan. Mutta aika helvetin creepy paikka silleen. Niin mistä me päästään jonnekin järkevään paikkaan? Mennäänkö me aina niin kuin tälleen? Pääsikö me tästäkin vielä eteenpäin? Ei. Oho. Tää on puinen ovi. I was here, must have been 20 years ago, right after Wounded Knee. I was looking for... Come on now, time's a waste. Aha, why were you here? Puoli hiljaa. Are you ready to have your past erased? Are you ready to have your sins cleansed? Are you Kaipa. Ready to be born again? Take my hand. No. No, I don't want to. But you already did, didn't you? En halua. No. Jaa. Are you ready to be born again? I am. Do you hate your sins? I do. Do you hate your wickedness? Yes. Do you want to clean the slate, leave behind all you were before, and be born again in the blood of the yes. Lamb? Jesus, wash this clean. Father, make him stop born it. Again. Stop it! What no. are you doing? Doing? Get off me! Get off! Son! You didn't go through with it. You think a dunk in the river's gonna change the things I've done? Let's get out of here. I mean, these doors of yours, they're all tears, right? We'll open one up. Open one up to Paris. I want to be shut of all this. Not until we find Comstock. Comstock's dead! No. He was here. This way. Okei, minä säikin, että mä jätkän tekee jonkun paha virheen tossa, mutta ei se tehnytkään sentään niin paha virhe, mitä mä olisin uskonut. Onko se täällä tyyppi kuolleena vai menikö me jostain uudesta olevasta taas? And what of my debts? Bring us the girl and wipe away the debt. This is the man who hired me to find you. Really? Yes, the girl for the debt. Mutta mikäs velka meillä tota jätkää kohtaan sitten ole minä ollut? There's no baby. I remember. No, there was no baby, and if there was, I sure as hell wouldn't give it over to this guy. Booker, you don't leave this room until you do. Do it. Time is running short. Bring us the girl and wipe away the debt. Vittu, sitäkö mä voin laittaa vaan ovea kiinni? No, pick up baby sitten. Go ahead. No. You can wait as long as you want. Eventually you'll give him what he wants. How do you know all this? I can see all the doors. And what's behind all the doors. And behind one of them, I see him. Comstock. Miksi se vaavanto oikein hävis? What choice do I have? The debt's paid. Mr. Comstock washes you of all your sins. Ei! Pitun tyvit, mitä sä oot nyt tekemään? Bring us the girl and wipe away the debt. There was no baby. The deal was, I go to Columbia to get you. Booker, you're bleeding. Oh. I remember what I remember. Now we've upset him. I don't expect this next bit to do much for his mood. Come on. Moi nyt vittu, mitä helvettiä tää peli oikeastaan taas tekee? Ihan vitun outo.
go on with our lives. You don't need dead? You mean like Chen Lin? Like Lady Comstock? No. He is alive in a million, million worlds. It's not over because the Prophet is dead. It will only be over when he never even lived in the first place. Okay, hey. No. Hey, the deal's off, you hear me? The deal is off! He's give her lying. Back! Hurry. Give her back! Fine, are you mad? Give her back, you son of a bitch! It's ready! Go! No! No, shut no, no! Shut down the machine! No! Shut it down! Anna. Shut down the Anna. Machine! Now do it! Give me back my daughter! No! Mitä? Ahaa, okei. Oi voi. Anna. No. No. I'm sorry. Mitä vittua? I'm so sorry. Okei. Okay. I'm sorry. Eikö juoma ainakin se nimenä? Siis mitä vittua? Tuo tuli vähän tommoinen, että mitä vittua. One day, a man came to you and offered you a chance at redemption. A chance for us to be together. I told you it would work. We already know it works. The question is, will you... Anna. Anna. You suppose he branded himself as some sort of penance? Hmm, sure. Don't see the point. What's done is done. What's done will be done. Hmm. I suppose the brand is his hair shirt, as he is ours. Okei, okay. Mitähän vittua? Miks mä en oikein olla? Wipe away the debt. Bring us the girl. Wipe away the debt. See, he's starting to put his story together. You're quite fond of this theory of yours. He's manufacturing new memories from his old ones. Well, the brain adapts. I should know. Bring us I've a girl. Lived it. Booker, wake up. Booker, the fuck? Up. This is where it started. No, tässä me oltiin just. I sold you. To your credit, you did try to weasel out of the deal. This is all Comstock's fault. What if I went back? Killed him before he did any of this. Things get set in motion. How would one know how far back to go? That's the only way to do it. Go back to when he was born, and I'll smother the son of a bitch in his crib. No, sinne vaan. Jos kun mut vie vaikka sen kivasti. No, mennään. Siis oikeesti mitä helvettiä? Tää peli on ihan vitun outo. Ja se vene hävis. No, viitä, kun siinähän se vene onkin. Tuo on kyllä varmaan eri vene. Mitä vittua oikeesti? Tää peli on ihan helvetin outo. Ihan helvetin outo. Are you sure this is what you want? I have to. It's the only way to undo what I've done to you. Aha. Ready to be born again. Why are we back here? This isn't the same place, Booker. Of course it is. I remember. Are you ready to leave behind all that has gone before? Wipe the slate clean. Who are you? You chose to walk away, but in other oceans, you didn't. You took the baptism. You were born again as a different man. Comstock. It all has to end. To have never started. Not just in this world, but in all of ours. Smother him in the crib. Smother. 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 Before the choice is made. Before you are reborn. And what name shall you take, my son? He's Zachary Comstock. He's Booker DeWitt. No. I'm both. Mitä? Okei. Okay. Mitä?
Siis kerrohan mulle vähän peliä, että mitähän vittua. Me ilmeisesti ollaan niinkun... What? Oh god, sinne meni debiitti. Miksi kaikki hyvien tyyppien pitää aina kuolla? Siinä taas ollut Bioshock Infinite kyllä jo minusta jotenkin tuntuu. Se taas ollut Bioshock Infinite, ei mun mitään. Sieltä tuli ainakin 3 achievementtia. Joo, siinä oli Bioshock Infinite tosiaan, elikkä... Toh, mun kautta tykännyt tästä sarjasta, on ollut aivan mahtava peli. Suosittelen kaikille, mutta näitä krediittejä mä en rupea näyttämään kellekään. Koska en rupea näyttämään, elikkä joo, toh, mun kautta tykännyt tästä sarjasta. Ja tosiaan tämän sarjan jälkeen rupean tekemään Brutal Legendia aika paljon enemmän, koska Brutal Legend on mahtava peli. Mutta joo, oikeesti, toivon mukaan tykännyt tästä sarjasta ja tästä videosarjasta, tästä pelistä ja näistä videoista. Muistakaa kommentoida sinne no, kommenttisektioon, tai mikä vittu onkaan, että ootteko tykännyt tästä ja silleen. Että ei mulla oikeastaan mitään muuta ollut. Minä olen Pottuks ja tämä oli Bioshock Infinite. Ja no... Eipä oikeastaan muuta, että nähdään, heipä hei!